tänään olisi vuorossa joululahjojen esittelyä. Ja eilen oli tosiaan jouluaatto ja nyt on tää joulupäivä. Eli joulupäivä. Ja tässä on aika paljon lahjoja, joten aloitetaan. Jonkummilta. Taisi olla matkalaukku. Tää ei varmaan ihan kokonaan näy, mutta on tämmönen veike. Musta vetoketju ja pyörät tietenkin. Se on niin iso, että ei näy. Sitten tästä aukeaa tää kahva. Niin, nyt ei siis tämmönen iso matkalaukku matkoille, jos tarvii. Ja sitten näitä samalta ihmiseltä oli Victoria's Secret, ensimmäinen. Hamstraa näitä lisää joskus. Mutta tää on tää Aqua Kiss. Ja tää on Ryan Kissed Daisy and Daisy. Se tuoksu. Henkilö, joka katsot juuri tätä videota sitten, niin tiedät nämä. Niin kiitos tosi paljon ja sinulle, joka katsot tätä. Sitten samalta ihmiseltä oli tämmönen pahvirasia, tämmönen tehdonmuotoinen. Ja täällä oli tehdonmuotoisia joulukuusen koristeita hänen itse tekemiään savesta luultavammin. Ja häneltä samalta ihmiseltä maskeerausvahaa, tai oikeastaan arvivahaa. Tuommoista. Se on tää pussi, mikä laitoin tätä takaisin. Eilen tätä vähän testasin, niin tää oli ihan hyvä. Vaikuttaa hyvältä. Sitten toiselta kummilta, joka on miespuolinen ja hänen tyttöystävältään, kuulokkeet, tämmöiset valkoiset näyt kiinni. Mutta niin toivoin heiltä tätä lahjaa juurikin ja sain tämän, mitä toivoin. Ja olin kyllä yllättynyt, että sain just nämä. Koska mun kaveri suositteli ensin tätä minulle. Tää näytti, että se oli löytänyt tämmösen. Niin sit minä ihastuin näihin heti ensi kerralla. Ja näissä on säätövara täällä. Tää saa niinku pitemmälle tästä, jos haluaa näin. Niin yleensä pien aina 3. Vähän riippuu, että miten haluan pitää. Yleisemmin 3. täällä näkyy numerot. Mut se ei ihan varmaan sinne näy. Mut nää on siis ihan mun lemppari. Mulla on aikaisemmin ollut tämmösiä isompia. Mulla on vaan ollut semmosia perusnappikuulokkeita. Niin nää on ollut ihan helkutin hyvät. Sitten mun sedältä ja hänen vaimoltaan oli vihreitä kuulia, mutta missä ne? Joo. Ja sitten äitiltä tämmönen päiväpeitto, ei päiväpeitto, vaan siis tää käsisana on. Mikä laitetaan kuitenkin peiton päälle? Päiväpeitto. Niin, päiväpeitto. Niin tämä tämmönen harmaa musta. Siinä on tommonen kuvio. Ja tää on Jyskistä, äiti sanoo. Sitten molemmilta äitiltä ja iskeltä on on tämmöiset punaiset tossut, huovutetut, missä on tommoset kukat. Sitten on tämmönen taulupohja vaan, tuossa on poistunut. Ihan tämmönen perustaulupohja. Iskä sanoi, että nyt pitää laittaa tänne mun koulukuva, niin saan sitten niinku muisteleksi mun koulukuvaa tai sellaista. Sitten niiltä kans vihreitä kuulia. Tää on se toinen, en ole tätä vielä avannut. Ja sitten oli marmelaadikarkkeja. Ja niitä on syöty niinku näkyy. Ja sitten toiselta kummilta, 3. kummilta oli ihan vaan kirjekuuri, täällä oli rahaa 20. Ja sitten mun ukilta sain 50 ja sitten iskältä tulee vielä 50 myöhemmin. Niin, ja sitten vielä iskältä aikaisemmin sain pussilakanan ja työnöliinan, mutta näin nyt tuossa sängyssä, niin en voi näyttää niitä, mutta mulla on kuva siitä. Niin näytän teille sen kuvan. Se on tommonen valkoinen, missä on, tommosia kukkia, pinkkiä kukkia. Ja se on siis, tommonen. Ja niin.
Mitäs mä sanoin? Niin, ja sitten mun kaverilta, joka varmaan katsoo tällä hetkellä tätä videota, niin häneltä oli tämmönen banaanissuklaa. Nostin hänen lahjansa. Niin tää on itse asiassa mennyt aika hyvin. Ja niin. Täällä on enää 2 tuolla reunassa. Ja sitten hänen siskoltaan on siis tuo, ja sitten on tämä Baby Lips pinkki, tämä Strike a Rose, josta lausuttu pistämään. Ja tää tuoksu on vaan niin ihana. I love it. Siinä on tuossa Sounds tommonen ruusunpunainen, tommonen vähän pinkittävä. Sitten huulipuna. Tän tarinan minä kerran, koska hän itse tietää tämän tarinan. Tää on siis ihan pinkki. Mulla on yksi pinkki huulipuna, mutta se ei ole niin pinkki kuin tämä. Mut niin. Tän merkkiä en tiedä. Mut niinku se on tosi pinkki. Hot pink. Ja tän sävyn nimi on Rose Eglat. En tiedä miten lausutaan, mutta se on tuon näköisen nimi jotenkin. Ja sit häneltä vielä oli tämmönen kynsiputteri. Eli no jos joku ei tiedä käyttötapaa, niin tällä karhennetaan pinta, tällä puhdistetaan se pinta ja tällä vielä vähän karhennetaan sitä. Ja siinä taisikin olla mun kaikki lahjat. Anteeksi tää mun hieno ruuskampaus. Mutta joo. Pistä ihmeessä kommenttia alas, että oliko sulla kiva joulu ja mitä sait lahjaksi. Ja kommentoi ihan muuten vaan ja pistä peukku ylös, jos tykkäsit, tai alas. Mut peukuta mieluummin ylös. Ja mä nähdään sun kanssa sitten ensi videon parissa. Joten siihen asti, hei hei!